Mitä tamperelaisuus sinulle merkitsee? Kyllä se merkitsee juuria vahvasti. Mä oon Lialahdessa asunut 12 vuotta ja sittemmin Tesomalla pari vuotta ja Raholassa 4 vuotta. Kun mä täytin 18, mä muutin Tammelaan. Siellä on tullut sitten asuttua niin kuin näihin päiviin asti. Niin vapautta. Tamperelaisuus on vapautta ja ylpeyttä. Sä olet kaupungilla sellaisen kaverin maineessa, joka on jalat maassa, arkinen, rento, tavallinen kaveri, helppo, mutkaton lähestyttävä. Tunnistatko itsesi tästä kuvauksesta? Toki aina itse on vaikea analysoida noin syvällisesti, mutta olemalla oma itsensä, niin ei sitä tarvitse. Be yourself, that's all you can do.